10. 5, 4, 3, 2, 1. Ajo, 7. Oikein loiva. 7. Nyppy oikein täys -8. Nyppy 3. Pikkunyppy 130. Pääsen helppo lopussa yli 3. Pikkunyppy 4. Menevä se helppo sisästä. 170. Pikkunyppy oikein loiva sisästä 3. Lyhyt vasen 31. Lyhyt vasen jarru 41. Vasen K. Ja oikein K. Sairaan pitkä. Sairaan pitkä 7. Lyhyt vasen ylös ja vasen plus pitkä. 2. Oikee K. 4. Lyhyt vasen helppo. Ja oikee helppo 9. Risteys oikee M. Ylös. Ja nyppy vasen täys -. Jarru 5. Pikku nyt oikee K. Piru pitkä. Kirraa vähän. 81. Vasen plus. Vasen plus jatkuu 3. Vasen K aukee, pirun pitkä 6. Oikee K, pitkä 3. Vasen K ahdas, oikee loiva älä 2. Lyhyt vasen loiva 5. Lyhyt oikee loiva 8. Oikee K, sumppu 41. Pikkunyppy vasen K. 2. Oikee loiva yli. Pidä. Jarru 2 vasen plus. 3. Oikee M. Sumppu. Ja lyhyt vasen 81. Oikee helppo pitkä ylös 3. Vasen helppo yli. Ja nyppy keventää 7. Oikee nopea. Älä penkka. Nopea. Ja pikkunyppy 3. Vasen loiva yli, pikkusumppu 4. Vasen eri 4 ylös. Oikee helppo ja pikkunyppy jarru 4. Oikee M 4. Ja huomiolla pitkä nyppy oikee M sisästä. Hämää 8. Vasen K. Pidä. Ja oikee K. 9. Oikee K yli sisästä jatkuu 5. Oikee eri ja pitkä nyppy 51. Nyppy vasen M sisästä sumppu 4. Oikee K yli jatkuu haeristeys. Oikee K isolle. Sata. Vasen helppo piru pitkä ja pikkunyppy 200. Oikee helppo pitkä ja nyppy 8 alas. Vasen loivaa sisästä 8. Lyhyt oikee helppo sisästä 240. Risteys vasen -, pitkä ylös. 6. Oikee M sisästä. Ja pitkä nyppy odota. Vasen loiva älä. 5. Oikee helppo pirun pitkä 5. Nyppy vasen laita 150. Nyppy sido vähän 160. Oikee M, sairaan pitkä aukee ja kirraa yli alussa ja lopussa. Ja lyhyt vasen eri 2. Lyhyt oikee loiva 5. Pikkunyppy oikee helppo yli 6.
pikkunyppy viis, vaan sen loivapiru pitkä alas kirraa vähän. Kolme, oikein K, pitkä, aukee. Ja pikkunyppy vasen eri jatkuu viis, vasen K, sisästä. Kuus, pikkunyppy kuus. Oikein hana. Spinni. Siinä on risti. Teekö sen noin? Kyllä. Oikein eri piru pitkä lopussa yli kuus. Vasen eri piru pitkä kirraa lopussa vähän yli. Nyppy viis. Vasen helppo pirun pitkä neljä. Pikkunyppy 110. Oikee plus sisästä. Kolme maali. Vasen helppo jarru 150. Ei kun maali. Vittu hyvää vetoa olisi ollut muuten, saatana.